Hyvät ystävät, Oleg Sentsov ei ole ainoa poliittinen vanki Venäjällä eikä ainoa ukrainalainen. Venäjällä on poliittisia vankeja, ukrainalaisia, noin 60. Putinin Venäjä on valtio, jossa ihmisiä vangitaan keinotekoisin perustein ja vapaan sanan käyttäjiä vainotaan, mikäli heidän tutkimuksensa, tekstinsä, toimintansa eivät tue Kremlin agendaa. Poistamalla soraääriä ja käyttämällä sortotoimenpiteitä pelotteena, tekemällä vapaan sanan käyttäjistä varoittavia esimerkkejä, Venäjän hallinto muovaa Venäjän kansallista tarinaa. Edes kirjaston hoitajat eivät ole turvassa. Esimerkiksi Moskovan ukrainalaisen kirjaston Venäjän sisäministeriö ratsasi ensimmäisen kerran vuonna 2010 takavarikoiden kirjoja. Sen jälkeen kirjaston henkilökunnan jäsenten koteihin on järjestetty etsintöjä. Kirjaston johtaja Natalia Sharina vangittiin, tuomittiin ja pantiin kotiarestiin. Kirjasto aiotaan muuttaa itäslaavilaiseksi mediakeskukseksi. Vuonna 2012 Venäjällä hyväksyttiin laki, jonka mukaan ulkomaista rahoitusta saavat kansalaisjärjestöt voidaan määritellä ulkomaisiksi agenteiksi. Niihin kuuluu myös Memorial, venäläinen ihmisoikeusjärjestö, joka aloitti tutkimalla Neuvostoliiton ihmisoikeusrikkomuksia. Useita Memorialin piirissä toimivia ihmisiä on murhattu. Ulkomaalaisia agentteja koskeva laki vie voimavaroja Memorialin toiminnalta, sillä status velvoittaa sitä raportoimaan tekemisistä viranomaisille tarkasti ja määrää myös esittämään ulkomaalainen agenttistatuksen kaikissa painetuissa materiaaleissaan. Memorial on kieltäytynyt tästä ja maksaa merkittäviä sakkoja. Oikeustuomit vievät paljon aikaa. Televisiossa heidät leimataan maanpettureiksi. Turvallisuusviranomaiset tekevät näytösmäisiä tarkastuksia. Memorial on ollut hyökkäyksen kohteena muun muassa siksi, että se kertoo neuvoston menneisyyden ikävistä puolista. Siksi sen toiminta ei sovi Kremlin nykyagendaan, joka rehabilitoi neuvoston menneisyyttä. Sen on saanut huomata myös historioitsija Juri Dmitriev. Dmitriev on paljastanut tuhansien Stalinin joukkoteloituksissa kuolleiden henkilöllisyydet, mukana myös lukuisia suomalaisia. Mutta varsinaiset vaikeudet oikeuslaitoksen kanssa alkoivat, kun hän alkoi selvittää joukkomurhiin syyllistyneiden henkilöllisyyksiä. Putinin Venäjä pyrkii vaientamaan historian tutkijoita, kirjastonhoitajia, toimittajia, tavallisten kansalaisten sosiaalisen median ääniä. Se pyrkii vaientamaan kaikki, jotka ovat osoittaneet vastustavansa Kremlin politiikkaa. Siksi meidän velvollisuutemme on puhua näisten ihmisten työstä. Vaikeneminen on hiljaista hyväksymistä ja siksi emme saa vaieta. Kiitos.